Viewmaster. Sen yksi tarina oli pillipiipari. Mä en tiennyt, mikä se juttu oli. Mun mielestä se kiekko oli kaikista oudoin. Joku selitti mulle sen tarinan, että pillipiipari ohjasi lapset vuoren sisään, joka sit sulkeutui. Mä vekslasin edestakas niitä kuvia, joissa ensin vuoressa oli aukko ja sit sitä ei enää ollut. Se oli musta hämmästyttävää. Samalla lailla musta oli hämmästyttävää, kun mä katsoin pornolehtiä ja näkyi, ettei miehellä ole reikää kivesten takana. Että ne on suljettu. Ja mä ajattelin, että se ei aina ollut niin. Mä viihdyin hyvin koulussa, vaikka se on sairas paikka. Kaikki joka tapahtuu silloin niin nopeasti. Mä nautin siitä. Yksi ilta mä olin yhdellä klubilla ja yksi tuttu kundi tuli tarjoa savuketta ja kysyi mitä kuuluu. Mä ajattelin, että eipä se ole paljon paskaakaan. No, sit me juteltiin ja laitettiin valot veiksi. Koska sen vehi oli jotenkin niin söpö, mä olin sen kanssa. En ole koskaan ollut semmonenkin, josta kundit olisi kertonut kotonaan. Niinhän se on. Koska niiden kundien keskuudessa mä oon kuin lahja taivaasta. Kaikki osuu mun kanssa tekemisissä. Ujomat tuli änkyttäen selittää jotain. Luuserit vaan tuijotti ja meni punaiseksi, jos mä huomasin ne. Isommille kundeille oli tärkeää, että mä noterasin niiden uuden prätkän tai auton. Vaikka ne olisi ollut joku muunkin maan seurassakin, niin aina ne tuijotti mua sen selän takana. Enkä mä leuhki. Se vaan oli niin. Siksi tytöt ei juuri pitänyt musta. Lattarin tästä hikipingot miettii, onko mulla liian iso suu. Käytänkö mä tekoripsiä. Rajut tytöt haukkui mua huoraksi. Feministien alkujen mielestä mä olin vaan tyhmä. Niinkö? Mitä pitäisi tehdä, kun jokainen makea nuori kundi paikkakunnalla tarjosoi vartalaa? Sano kiitos ei. Mutta se olisi ihan liian kivaa. Vai? Tässä mä nyt istun tällä tavalla jalat harallaan kuin pikkutyttö, jolla ei ole opetettu vielä mitään seksistä, jolla ei ole vielä mitään vihjettä siitä, että naisen pitää pitää sukuelimensä halunsa piilossa. Mä olen itse asiassa jo 38-vuotias. Mulla on naisen rinnat ja kauniisti kiihottuessaan avautuvat häpyhuulet. Ja naisellinen tapa esittää aggressioni valepuvussa. Mä olen toiminut pianistina jo monta vuotta. Mutta sitten mulle sattui yksi moka, jonka takia mä luulen, että mä jouduin takaisin tyttöjen keskuuteen. Alkukohta kaikille niille kysymyksille, jotka vaivas mua aikuisena, löytyy täältä. Ulkona sataa, mutta täällä ilma on hikinen ja intohimoista jännittynyt. Päädyin soittamaan pianoa ja olin helvetin hyvä siinä. Mulle vaan ei mikään riittänyt. Mun mies lähti kävelemään, kun mä halusin enemmän rakkauselämää. Mä halusin työstä täyden palkan ja kaiken sen kunnian, millä miehiäkin pidettiin pirteinä. Mä halusin kaikenlaista. Siitä ei tullut loppua. Mulle sanottiin, että be nice ja että sun pitäisi ansaita se. Mutta mä en enää uskonut sitä. Mä ajattelin, että koulu on loppu ja sekä sängyssä että elämässä yleensäkin voi olla 10, vaikka olisin tehnyt vaan mulle tärkeitä asioita. Sitten vielä mä olen aina ollut lyhyt nainen, joten mut oli helppo mapittaa tytöksi takaisin. Yksi asia meille kaikille tässä pelissä olijoille on luvattu varmasti. Meillä on tulevaisuus. Mutta mä olen ollut siellä jo kerran, hei. Sun kannattaisi keskittyä koulutukseen. Sitten olisit yhtä hyvä kuin kundit. Ethän sinä voi sitä tehdä. Eihän herra Xkään ole sitä vielä tehnyt. Vai pitäisikö vaan puhua asiansa jollekin lahjakkaalle nuorelle miehelle, jota tädit auttaa ja antaa sen suosilla tehdä kaikki minunkin puolesta? Mä tunnen sellaisia, jotka valitsi noin. Ne kertoo, kuinka ne on nyt kuin läpinäkyviä, ja niistä tuntuu, kuin ne kävelis keskellä tietä ja autot liukuis niiden läpi.